ylhäisin nimi, pelastajamme, kirkkauden Herra, Immanuel, Jumalan kanssamme, siunattu lunastaja, elävä sana. Thank you.
viime helmikuussa Jumala sanoi minulle, että hän tarvitsee työtoveria. Ja mä sanoin hänelle, että vastasin hänelle, että tässä mä olen. Ja mä tiesin, että hän halusi jakaa omaa sydäntään. Eli Jumala tarvitsee henkilöitä, joiden kanssa hän voi jakaa asioita. Koska me ollaan niin paljon niin kuin täynnä omia asioitamme, omia murheita, omia kysymyksiä. Ja helposti unohdetaan se, että Jumalalla on asioita, joita hän haluaa jakaa. Jumala etsii niitä, jotka osallistuvat siihen niihin asioihin, mikä painaa Jumalaa. Ja minä ymmärsin yhden asian heti siinä, mikä painaa Jumalan sydäntä, ja se on Jumalan oma kansa, hänen lampaansa. Ja minä sanoin, että tässä minä olen. Jumala, miten ikinä sä haluat käyttää mua, niin tässä mä olen. Ja sitten Jumala alkoi voimakkaasti johdattamaan. Ja sellainen yksi asia, minkä mä koen, että on Jumalan antama asia mun sydämelleni, on se, että niin paljon Suomessa uskovat elävät ahdistettuna ja lainalla. Lainalla. Eivät ymmärrä Jumalan arvoa. Monet uskovat eivät ymmärrä, että armo ei ole semmoinen asia, sellainen tunne, taikka Jumalan sellainen pelkkä hyvän tahtoisuus, että okei, tässä sitten sulle tämä armo. Kun mikään muu ei niin kuin onnistu, niin tässä on tämä armo, että mä armahdan. Ja jotkut ajattelevat sillä tavalla, että Jumala, niin kuin, se armo katsoo niin kuin läpi Jumalan omia sormiensa kanssa asioita tai syntejä. Jumala ei toimi tällä tavalla. Vaan Jumalan arvo on, se on kirjoitettu hänen lakiinsa. Se on laissa olemassa. Siellä on lain voima. Ja kaikki muu yrittäminen, mitä ihminen yrittää lainomaisesti suorittaa ja palvella Jumalaa, se on laitonta. Sillä on lain voima. Vanha liitto on ihan kokonaan päättynyt. Seuraava kysymys tulee. Niin, mutta laista ei katoa pieninkään piirre. Ei katoa mitään pieninkään piirre. Se on seuraava kysymys sitten. Mikä ero on uudella ja vanhalla testamentilla, jos me ajatellaan Jumalan lakia? Vanhassa testamentissa Jumalan lain täyttäjä oli ihminen. Uudessa testamentissa se on Jeesus Kristus meissä. Tässä on se ero. Minä otan pois heiltä kivisydämen ja annan lihasydämen. Ja minä itse vaikutan heidän sydämissään, että he tekevät minun tahtoni. Roomalaiskirjeen 8. luku ja 4 sanoo, että lain vanhurskaus täytettäisiin meissä. Ja se on, tämä on hyvin tärkeä asia. Me emme sitä täytä, vaan se täytetään uudessa liitossa meissä. Se ei katoa mihinkään. Mutta ihminen ei yritä sitä omin voimin täyttää. Ja mä luen tähän alkuun. Galatalaiskirjeestä. Sen oikeastaan semmoinen niin kuin pertää, mikä liittyy tähän asiaan.
taas vähän näiden, mulla on Raamattu kansalle ja tuo vanha käännös. Yritän löytää sen tästä. Täällä toinen luku Galatalaiskirjettä. Ja sitten jae 16 ja sitä eteenpäin. Mutta koska tiedämme, ettei ihminen tule vanhurskaaksi tekemällä lain vaatimia tekoja, tämä on Raamattu kansalle käännös, vaan uskosta Jeesukseen Kristukseen, olemme mekin uskoneet Kristukseen Jeesukseen, jotta tulisimme vanhurskaiksi uskomalla Jeesukseen, emme tekemällä lain vaatimia tekoja. Eihän kukaan tule vanhurskaaksi tekemällä lain vaatimia tekoja. No, tämä me uskomme, että me tulemme vanhurskaaksi uskon kautta Jeesukseen. Tämä on niin kuin teoriassa niin kuin me kaikki yhdymme tähän asiaan. Mutta todellisuudessa, käytännössä, me pukataan hirveän paljon sitä, niitä omia tekoja. Nyt me olemme tulleet vanhurskaaksi, Paavali sanoo, uskon kautta Jeesukseen. Ja nyt kun me mennään eteenpäin tästä, seuraava jae. Mutta jos meidätkin etsiessämme vanhurskautusta Kristuksessa havaitaan syntisiksi, onko Kristus silloin synnin palvelija? Ei tietenkään. Siis toisin sanoen. Mutta jos meidätkin, kun me olemme nyt tulleet uskosta vanhurskaiksi, siis me olemme uskovia. Ja sitten me huomataan, että me edelleen tehdään niitä vanhoja samoja tekoja. Silloin meissä tapahtuu joku naksahdus täällä aivoissa. Me, jae 18 sanoo, jos rakennan uudestaan sen, minkä olen hajottanut, osoitan olevani lainrikkoja. Nyt kun me huomataan, että minä olen edelleen, vaikutan olevan, että minä olen se edelleen se sama syntinen ihminen. Niin sitten me tehdään yksi asia ja me hypätään lainaan. Siis me tulemme uskoon armosta, mutta me jatkamme omia tekoja tekemällä, koska me huomataan, että me olemme niin syntisiä. Oh, täällä sanotaan tällä tavalla. Mä en ole onnistunut tässä asiassa. Ja sitten me alamme ponnistamaan ja menemme lainalle, mutta hups, mitä Paavali sanoo. Jos rakennan uudestaan sen, minkä olen hajottanut, niin minä olen lainrikkoja. Siis jos minä hylkään sen, että minä olen uskosta vanhurskaaksi tullut, minä olen armosta ja minä elän nyt armon alla ja sitten hyppään takaisin siihen lain suorittamiseen, niin minä olen lainrikkoja. Ymmärrän. Siis me teemme tyhjäksi sen Jumalan armon, koska me huomaamme, että me olemme niin huonoja, syntisiä. Ja koska me huomaamme sen oman huonoutemme, niin sen jälkeen me alamme ponnistamaan tullaksemme paremmiksi. Emmekä ymmärrä, että kuinka jatkaa sitten siitä eteenpäin armossa. Ja tämä on niin suuri ongelma. Ja nyt alkaa tapahtumaan sellaista niin kuin kahtia jakautumista. On niitä onnistujia tässä ja epäonnistujia. Ja nyt kun seurakunnassa on onnistujat ja epäonnistujat, tapahtuu se. Heikot sortuu elontiellä, jatkat sen kuin porskuttaa. Ja ne, jotka onnistuvat elämään niin kaikessa niin kuin siveellisesti ja tällä tavalla näin. Ja toiset, jotka ovat sen verran rikkoutuneet tuolla maailmassa, he eivät yllä siihen ponnistamiseen. He tipahtavat jo ensimmäisen esteen tullessa.
Mikä estää Pyhän Hengen toiminnan seurakunnassa? Ei ne epäonnistujat, vaan lakihenkisyys. Synti ei ole Jeesukselle ongelma. Mutta jos me käännämme armolle selän ja alamme itse ponnistamaan, se on ongelma Jumalalle. Koska Jumala ei yhdy siihen, ei sitten millin vertaa siihen touhuun. Ja sitten tulee vain se, että Pyhä Henki lähtee pois, koska Pyhä Henki toimii siellä, missä Jeesus on keskipiste, missä Golgata on keskipiste, missä armo vaikuttaa. Armo on sitä, että me elämme kokonaan niistä lupauksista, mitä Jumala on Kristuksessa meille antanut. Ja me ymmärrämme, mitä Jeesus on tehnyt meidän puolestamme. Ja me ymmärrämme sen, kuinka me mennään tästä eteenpäin. Ja lyhyesti sanottuna tässä mä sanon sen uudestaan vielä sen, että Uudessa testamentissa lain täyttäjä ei ole ihminen, vaan Kristus meissä. Ja se on armoa. Se on armon alla olemista ja elämistä. Me olemme kokonaan riippuvaisia Jeesuksesta. Uusi liitto on tätä. Me olemme täydellisesti riippuvaisia Pyhästä Hengestä, joka elää meissä. Paavali jatkaa sitten. Enää en elä minä, tai jää 19, sillä lain kautta minä olen kuollut laille eläkseni Jumalalle. Minut on Kristuksen kanssa ristiinnaulittu. Mä katoin, siitä on jo joku vuosi aikaa, mä katoin keskustelua TV7:ssa. Kaksi Jumalan valtakunnan työntekijää keskustelivat sitä lainalla olemisesta ja armolla olemisesta. Ja kumpikaan ei selkeästi sanonut, että me emme elä enää, emme hituistakaan lainalla. Koska ei uskalleta opettaa sitä. Koska ajatellaan, että lampaa pillintyy niin kauheasti, että kyllä se pitää 30% lakia olla, joka vähän toppuuttelee niitä. Tosiasia on, että jos ihminen alkaa elämään ilman lakia, niin hän joutuu lain tuomittavaksi. Kokeile. Kun lähdet täältä näin, niin kaahat tuossa Tuurin keskustassa 100 km/h. Muutaman kerran siinä vispaat edestakaisin. Kohta tulee poliisi ja sanoo, että sinä ajoit ylinopeutta. Niin, mutta mä elän armon alla. Voit kokeilla. Silloin kun lakia rikotaan, silloin laki tuomitsee. Ei se ole ilman lakia elämistä, mutta se ei ole lainalaista ponnistelua niin, että ihminen lihassa toteuttaa itsestään käsin sitä lakia. Koska laki on annettu syntisille, murhamiehille ja niin edelleen, lain rikkojille. Se on annettu sitä varten. Laki annettiin jäljestä päin, sanoi Paavali. Paavali se oli. Se on annettu jäljestä päin. Aadamilla ei ollut sitä lakia. Hän eli Jumalan yhteydessä ja Eeva. Ja kun he lankesivat, he rikkoivat sen yhteyden Jumalaan. Ja sitten jossakin vaiheessa tuli Abraham, joka oli meidän uskomme, joka on meidän uskomme isä, jonka elämän kautta Jumala opetti, mitä on vanhurskautua uskosta. Hän oli esikuva Jumalan vanhurskauttamasta miehestä, kuinka Jumala vanhurskautti hänen. Ja kun Abraham esimerkiksi meni sinne Faaraan luo, niin hän siellä sanoi, että Saaralle, että sanoi, että sä olet vaan minun sisko. Hän oli niin sisarpuoli myöskin.
Abrahamille, vaikka oli hänen vaimonsa. Mutta Abraham sanoi, että älä sano, että sä olet mun vaimoni, että Abraham valehteli siinä asiassa. Älä sano Faaraolle, kun he joutuivat menemään Egyptiin. Niin, ei se ollut Egypti, mikä se nyt oli? Mutta joka tapauksessa. Joo, joutuivat menemään Egyptiin. Kyllä, joo. Niin, joo, se oli Faara, kyllä. Ja sitten, kun he olivat siellä, Faarao otti Saaran sinne hoviin, koska hän oli hyvin kaunis nainen. Ja ajatteli, että se on Abrahamin sisar. Ja sitten, Raamattu ei kerro, mitä siellä tapahtui. Todennäköisesti ei mitään sellaista tapahtunut. Mutta kuitenkin, nyt Jumala otti luokille sen Faaraan. Mitä sä olet tehnyt? Hän ei nuhdellut Abrahamia, vaan Faaraota. Ja sitten Faaraon oli pakko, kun Jumala puhui Faaraolle, että sun pitää päästää pois se, että sä oot tämmöisen teon tehnyt. Hänen piti vapauttaa Saara ja antaa Abrahamille takaisin. Ja sitten, Jumala ei ottanut luokille Abrahamia, eikä nuhdellut häntä. Minkä takia? Koska hän oli esikuva siitä, kuinka Jumala vanhurskauttaa ihmisen. Hän oli vanhurskas Jumalan silmissä. Tämä on yksi kuva siitä. Mutta tarina ei kerro kyllä sitä, että kun Abraham ja Saara matkustivat kotiin, niin ottiko Saara käsilaukun ja mätki sitä miestä korville, että kerta kaikkia, mikä homma sä teit, niin panit sinne. Sitä ei tarina kerro. Mutta Jumala ei tuominnut Abrahamia. Ja ne on ihmeellisiä asioita, että Jumala ei ottanut siellä luokalle häntä. Raamattu ei kerro tätä asiaa. Koska Jumala, nyt Raamattu jättää kertomatta asioita. Se tuo esille ihmisten elämästä niitä asioita, mitä nämä ihmiset edustavat. Mitä sanomaan edustavat Raamatussa. Ja Abraham edusti sitä Jumalan, kuinka Jumalan armoinen ja vanhus kauttaa. Jumala ei lue ihmiselle hänen syntejä. Ja Paavali sanoo, että minä olen lain kautta, lain vaikutuksesta kuollut pois laista. Laki annettiin Aadamin syntiselle sukukunnalle. Ja Raamattu sanoo Jeesuksesta, hän oli viimeinen Aadam, ei toinen Aadam, vaan Raamattu sanoo viimeinen Aadam. Ja kun Jeesus kuoli viimeisenä Aadamina ja hän viimeisenä Aadamina täytti lain meidän puolestamme, eikä ainoastaan täyttänyt, vaan otti sen koko Aadamin syntisen sukukunnan rikkomukset harteilleen. Otti meidän, Aadamin jälkeläisten, kaikki meidän syntimme, kaikki rikkomukset, ja kuoli ristillä meidän puolesta. Ja hän ihmisenä oli täyttänyt lain meidän puolesta. Viimeisenä Aadamina hän kuoli sen. Ja haudasta nousi uusi sukukunta, seurakunta, jonka hän synnytti. Haudasta nousi uusi Pentti, uusi Marjatta, uusi Anna. Ja nyt laki ei koske enää sitä, joka haudasta nousi. Me elämme Pyhän Hengen synnyttämää uutta, Pyhän Hengen synnyttämässä uudessa olotilassa. Ja nyt laki on kirjoitettu meidän sydämen lihatauluihin. Ja sen tähden Jumala ei tuomitse meitä enää
lain mukaan, 10 käskyn mukaan. Jumala ei tuomitse sitä, jonka hän on Jeesuksessa vanhurskauttanut. Amen. Ja nyt me emme elä yhtään prosenttia lain alla, vaan 100-prosenttinen piste pistettiin kolkatalla laille. Se, että siellä sanotaan, Paavali kirjoittaa, että sen, mikä oli meidän vastustajamme, sen hän otti pois meidän tieltämme ja naulitsi sen ristiin. Jumalan käskyt olivat meidän vastustaja. Ja ne hän täytti, otti pois meidän tieltämme. Niin, että laki ei pysty enää meitä tuomitsemaan. Joka on Kristuksessa, hän on uusi luomus. Ja roomalaiskirjeen 8. luku, ensimmäinen jae sanoo. Nyt ei siis ole mitään kadotustuomiota niille, jotka ovat Kristuksessa Jeesuksessa. Me elämme 100-prosenttisesti vapaana laista. Minä olen lain vaikutuksesta, lain kautta. Laki tuomitsi minut syntiseksi, sinut syntiseksi. Ja roomalaiskirjeen 6. luku ja 6 sanoo, meidän vanha ihmisemme, siis se Aadamissa oleva, Aadamin jälkeläinen vanha ihminen, meidän vanha ihmisemme on hänen kanssaan ristiinnaulittu. Siis se syntinen ihminen, Aadamin jälkeläinen, Pentti, Marjatta, Hannu, meidät ristiinnaulittiin 2000 vuotta sitten. Ymmärrätkö? Saitko? Ja nyt vapaus laista on 100-prosenttinen. Laki ei voi enää sieltä alkaa syyttämään meitä, mutta. Me olemme uusi luomus Jeesuksessa, Kristuksessa. Se mikä on vanhaa on kadonnut, uusi on sijaan tullut. Sinä ja minä, me olemme uusia luomuksia Jeesuksessa, Kristuksessa. Ja meidät on puettu ei enempään eikä vähempään kuin Jumalan antamaan vanhurskauteen. Se on Jumalan vanhurskaus. Toinen korintolaiskirje, jae 5. Ja 21. Hänet, joka ei synnistä tiennyt, Jumala teki meidän tähtemme synniksi, jotta me hänessä tulisimme Jumalan vanhurskaudeksi. Että meistä tulisi Jumalan vanhurskaus. Selitäpä tätä, minä en osaa oikein selittää sitä. Se on aika mahtava juttu. Veli, sinä olet Jumalan vanhurskaus Jeesuksessa. Me olemme Jumalan vanhurskaus. Meidät on puettu Jumalan vanhurskauteen. Jeesus, kun hän tuli ihmiseksi, hän kantoi yllään Jumalan vanhurskautta. Hän ei milloinkaan langennut, eli puhtaan elämän ihmisenä. Ja kun hän oli ihmisenä elänyt puhtaan elämän, niin hän kolkatalla lahjoitti meille tämän vanhurskauden, puhtauden ja hänen ylösnousemuksessaan. Hän lahjoitti meille puhtauden, sen Jumalan puhtauden, mikä hänessä oli. Ja nyt Jumala näkee meidät pyhinä ja puhtaina ja nuhteettomina. Niin, mutta suu kiinni nyt. Niin, mutta turpa kiinni! No niin, ihminen on niin, mutta niin, mutta... Raamattu sanoi, että kaikki lupaukset hänessä on. Mitä sinä mutittelee? Se on. Tai ei. Ja se on kaikki hänessä. Asia on näin, niin kuin Raamattu sanoo. No miten se otetaan vastaan? No kuinka se otetaan vastaan? Uskon kautta. Koska me olemme uskovaisia. Eikö niin? Meitä sanotaan, että me olemme uskovaisia. Me ei sitten lakia noudatetaan niin kauheasti yritetään pinnittää.
Me olemme uskovaisia. Ja kun Paavali puhuu näistä asioista, niin onko tämä niin kuin, tuleeko tämä niin kuin lain, tekojen, lain kautta, omien tekemisien kautta? Paavali sanoi, ei vaan uskon lain kautta. Uskon laki. Me elämme uskon lain alla. Sen tähden se on uskosta, että se olisi arvosta. Aha. Kaikki on armoa. Ja nyt vanha ihminen ei pysty ymmärtämään armoa. Sen takia luonnollinen ihminen ei voi ymmärtää armoa. Se ihminen, oma järki, se luonnollinen ihminen meissä ajattelee, että se ei voi olla mahdollista. Se ei ymmärrä armoa eikä halua millään alistua sen alle. No mitä tähän on vastauksena? Raamattu sanoo, muuttukaa mielenne uudistuksen kautta tutkijaksenne, mikä on Jumalan tahto, hyvää, otollista ja täydellistä. Me tarvitsemme nyt mielen uudistusta, koska täällä alkaa panemaan hanttia. Päävaihtoon. Mä oon joskus sanonut, että ei, kun Jumalan voima alkaa vaikuttamaan ja ilmenemään ja Pyhä Henki alkaa toimimaan ja sana alkaa avautumaan. Ei, perkele, pää pitäisi vaihtaa, oi Jumala, tää on niin valtava, että mulla ei mene kaaliin, Jumala, vaihda mun pää. Tämä on päänvaihtoviikko. Armo on niin valtava asia, että se on valtava asia. Ja ihmiset taistelee tätä vastaan, koska ne katsoo, että uskovat riehaantuu vähän liikaa ja pitää niin olla joku keppi, lain keppi, jolla aina niin moksauttaa. Poin! Palautetaan maan pinnalle tosta noin toi. Sitten ihmetellään, kun ihminen alkaa ylistämään oikein. Ja taas poin tosta noin kopautetaan. Paavali. Kerron tuossa yhden asian, kun tuolla oli tuolla kirjoitus tuolla Facebookissa, että yksi semmoinen ryhmä, mikä on harhaan mennyt ryhmä, niin ne julistaa hyperarmoa. Että sen tuntomerkki, että ne julistaa hyperarmoa. Hyperarmoa. Nyt mä luen täältä. Täällä roomalaiskirje 5. luku. Viides luku ja 19 ja 20. Niin kuin yhden ihmisen tottelemattomuuden kautta monet ovat tulleet syntisiksi, niin myös yhden ihmisen kuuliaisuuden ansiosta monet tulevat vanhuskaiksi. Laki kuitenkin tuli väliin, jotta rikkomus tulisi suureksi. Siis nyt huomaatte lain merkitys. Lain merkitys oli se, että rikkomus tulisi suureksi. Paavali sanoi Galattalaiskirjassa, laki on kasvattaja meille Kristukseen. Mutta uskon tultua, me emme enää ole kasvattajan alaisia. Se ajoi siis meidät. Se laki näytti meille niin suuren synnin, että meillä oli pakko turvautua Jeesukseen. Ja siihen loppui se tehtävä. Okei. Laki kuitenkin tuli väliin, jotta rikkomus tulisi suureksi, mutta missä synti on tullut suureksi, siellä on armo tullut ylenpalttiseksi. Tiedättekö te, mitä tämä tämä ylenpalttinen on kreikan kielellä? Se on hyper.
Siis siellä, missä synti on tullut suureksi, siellä armo on tullut hypersuureksi. Ylenpalttiseksi. Me julistetaan, Paavali julisti ylenpalttista armoa. Ja minä kirjoitin Facebookissa, haho, nyt on Paavalikin pantu sinne harhaopettajien harhamenneiden listalle. Kun siellä on milloin kukakin näkyy siellä. Nyt on Paavalikin pistetty sinne! Paavali opetti hyperarmoa. Mikä on se hyperarmo? Pikkusen kuvan annan tähän. Okei. Minä annan sinulle synnit anteeksi, koska minä olen kuollut sinun puolestasi. Minä armahdan sinua. Sinun ei tarvitse kärsiä rangaistusta, sanoi Jeesus meille. Okei. Se on mahtava juttu. Mutta tämän kaiken lisäksi minä päästän sinut taivaaseen, Jumalan kultakaupunkiin. Sinut viedään sinne yhtenä päivänä. Siellä on kultakadut. Ja sitten siellä on myöskin sinulla odotettavissa sellaiset mahtavat, niin kuin, että sä pääset niin, myöskin sinne paratiisiin ja käyskentelet siellä niissä mahtavissa niissä virroissa ja niissä puistoissa ja kaikissa tällaisissa, että sä saat valita, missä sä liikut. Ja se kaupunki on niin suuri, että se on yli 1000 kilometriä korkea, 1000 kilometriä leveä ja 1000 kilometriä syvä. Se on kuutiomaallinen uusi Jerusalem. Siellä saat vilistellä sen, kun ennätät. Ja ihmiset kuulemaan, kun ne vaan ajattelevat jotakin, että pääsisipä siellä nyt käymään. Mä lähden nyt käymään siellä, niin sitten ne yhtäkkiä huomaa, että ne on siellä. Ja puhutaan taivaallisesta, mahtavasta Jerusalemista. Siitä, mitä Jeesus sanoi, että mikä oli ihmisen ajatukseen noussut. Ja sen Jumala on valmistanut niille, jotka häntä rakastavat. Raamattu sanoi tällä tavalla. Me emme pysty kuvittelemaan, mitä Jumala on meille varannut. Ja tämä on hyperarmoa. Siis se on enemmän kuin mitä Aadam omisti. Aadam oli siellä paratiisissa. Me olemme Kristuksen kanssa perillisiä, sanoi Paavali. Me perimme kaiken sen, mitä Jeesus peri. Hänen seurakuntansa. Tämä on hyperarmo. Mä olen hyperarmon kannattaja. Halleluja. Jee, jee, jee. Halleluja. Jumala on osoittanut hyperarmon Kristuksessa, Jeesuksessa. Ja sitten niitä masentajia kyllä riittää. Ja mitä nämä masentajat ovat? Ne ei ole kyllä Jumalasta, eikä Jumalan lähettämiä. Hillitse nyt vähän itseänsä, ponaama peruslukemille vähän. Ylistäminen on paholaista. Se on sielullista. On olemassa sielullista ylistämistä. Varo vaan, että et mene niin sillä sielullisuuden alueelle, jossa ylistyy. Ja paljon muuta ja paljon muuta. Varoituksia ja varoituksia. Ja sitten uskovainen on niin kuin paketissa. Se ei oikein tiedä, mitä se saa tehdä, mitä se ei saa tehdä. Tämä on paholaisesta. Tämä on niin kuin ihan naurettava, tämä on ihan hullutta, ihan järjetöntä. Meidät on 100-prosenttisesti vapautettu lainalaisesta olotilasta. Ja siinä määrin, kun Jeesus saa meissä tilaa, me toteutamme Jumalan tahtoa. Amen. Ja se pyhityselämä kasvaa. Pyhityselämä kasvaminen on sitä, että hän saa enemmän tilaa meissä. Halleluja.
Me mennään nyt Matteuksen evankeliumin 4. lukuun. Otetaan sitä ennen Luukkaan evankeliumista. Luukkaan evankeliumista täältä 3. luvusta. Jae 22. Ja Pyhä Henki laskeutui hänen päällensä ruumillisessa muodossa niin kuin kyyhkynen, ja taivaasta tuli ääni: sinä olet minun rakas poikani, sinun minä olen mielistynyt. Jeesus oli, tässä puhutaan siitä, kun Jeesus oli kastettu. Pyhä Henki tuli hänen ylleen. Ja vähän aikaisemmin Jeesus menee Johanneksen kastettavaksi, ja Johannes hämmästyy, että miksi sinä tulet minun kastettavaksi, että minun pitäisi saada kaste sinulta. Johannes hämmästyi, koska hän kastoi niitä henkilöitä, jotka tulivat syntisinä ja jotka tunnustivat syntinsä. Se oli Johanneksen kaste. Ja nyt Jeesus tuli hänen luokseen ja pyysi kastetta. Miksi hän, joka on pyhä ja vanhurskas, Jumalan poika, miksi hän pyytää minulta kastetta? Ja Jeesus sanoo: salli tämä tapahtua, näin me täytämme kaiken Jumalan vanhurskauden. Salli tämän tapahtua. Me täytämme Jumalan vanhurskauden. Mitä Jeesus tällä tarkoitti? Kun hän tuli kastettavaksi, siinä kasteessa hän sen kasteen jälkeen alkoi hänen julkinen toimintansa. Ja siinä kasteessa hän sitoutui olemaan me. Sitoutui kulkemaan sen tien, minkä Jumala oli hänelle viitoittanut. Hän sitoutui voittamaan ne meidän kiusauksemme ja meidän taistelumme. Hän sitoutui kantamaan meidän syntimme. Tämä oli se vanhurskauden teko. Että hän ihmisenä samastui ihmiskuntaan. Salli tämä. Näin me täytämme kaiken vanhurskauden. Hänen tehtävänsä oli oli ihmisenä suorittaa se työ, missä me. Ja täyttää se laki, missä me emme onnistuneet täyttää. Yksi on välimies Jumalan ja ihmisten välillä, ihminen Jeesus, ihminen Kristus Jeesus. Hän oli 100% ihminen. Vaikka hän oli Jumalan poika, hän oli myös 100% ihminen. Ja tätä on evankeliumi. Johannes sanoi, että kirjeissään, että se on antikristuksen henki, joka kieltää Jeesuksen lihan tulleeksi. Koska tässä sanomassa on meidän toivomme. Tässä sanomassa on meidän koko pelastuksemme. Jos hän ei olisi tullut lihaan, jos hän ei olisi tullut ihmiseksi, me olisimme vielä synneissämme. Ja sen jälkeen laskeutui Pyhä Henki, kun hän nousi kasteesta. Pyhä Henki laskeutui hänen yllensä. Ja siinä ruumillisessa muodossa, ja taivaasta tuli ääni: tämä on minun rakas poikani, johon minä olen mielistynyt. Hän oli mielistynyt siihen kuuliaiseen poikaan, hänen luonteeseensa, hänen kaikkeen siihen, että hän kaikessa halusi tehdä Jumalan tahdon. Ja oli tehnyt sitä. Täyttänyt Jumalan tahtoa. Halusi sitoutua olemaan kuuliainen Jumala. Ja siinä on meidän pelastuksemme, että Jumalan poika tuli ja päätti elää puhtaan elämän meidän puolestamme. Monet meistä me teemme päätöksiä: minä haluan elää kokonaan puhdasta elämää nyt, mä haluan elää nyt täydellistä elämää ja niin edelleen. Mutta Raamattu sanoo, että tämän tahdon, siis sen, kun Jeesus tuli lihaan, mitä hän päätti tehdä, tämän tahdon perusteella me olemme pyhitetyt kerta kaikkiaan. Se on hänen tahtonsa.
Ei meidän se oma lihallinen tahtomme. Minä päätän asioita. Kun me päätämme asioita lihassa, me epäonnistumme. Mutta kun Jeesus tuli, hän sanoi, sinun tahtosi, Isä, minä teen mielelläni. Ja hänen ylleen laskeutui Pyhä Henki. Ja tämä on minun rakas poikani, johon minä olen mielistynyt. Sen jälkeen Jeesus vietiin saatanan kiusattavaksi. Ja kun hän oli paastunut 40 päivää, paholainen sanoi hänelle, että muuta nämä kivet leiviksi. Kun Jeesuksen oli nälkä, muuta nämä kivet leiviksi. Ja Jeesus vastasi hänelle sanoen, ei kirjoitettu on, ei ihminen elä ainoastaan leivästä, vaan jokaista sanasta, joka on Jumalan suusta lähtee. Hän sanoi toisin sanoen paholaiselle, minun kutsumukseni on elää täällä ihmisenä, eikä Jumalan poikana, eikä Jumalana, vaan ihmisenä kuuliaisena Jumalalle. Ja minä ihmisenä tulen toteuttamaan Jumalan kaiken tahdon. Siinä, missä ihminen ei onnistunut, minä tulen tekemään Jumalan alamaisuudessa elämään puhtaan elämän ihmisenä. Ei ihminen elä ainoastaan leivästä, vaan Jumalan sanasta. Vaikka hän itse oli Jumalan sana, niin kuin Johannes kirjoittaa, niin hän kuitenkin oli ihminen, Jumalan joka eli Jumalan alamaisuudessa. Ja hän tiesi, että hänen piti voittaa paholainen ihmisenä. Jos hän olisi Jumalana tuhonnut paholaisen, hän on pieni huitaisu vaan tuosta miekalla, taivaasta käsin sieltä on. Ja se olisi ollut sillä selvä. Mutta ihmiskunta olisi tuhoutunut saatanan mukana. Ihminen olisi kadotettu saatanan mukana. Koska ihminen oli saatanan orja ja hän eli langelleessa tilassa. Sen tähden hänen piti tulla ihmiseksi, että ihminen pääsisi vapauteen kaikesta saatanan siteistä ja kahleista. Hänen piti voittaa hänet ihmisenä. Ja kun hän tulee sieltä erämaasta, kun Jeesus tulee erämaasta, Raamattu sanoo, hän palasi sieltä hengen voimassa. Hänet täytettiin voimalla. Hänet täytettiin pyhällä hengellä. Mutta kun hän tuli erämaasta, hänellä oli auktoriteetti. Hän palasi hengen auktoriteetissa ja voimassa. Ja sitten sanotaan, että hän alkoi julistamaan evankeliumia. Nyt hänellä oli auktoriteetti. Hän oli taistellut siellä vihollista vastaan, vastustanut paholaista. Ja Raamattu sanoi, saatana väistyy hänestä ajaksi. Ja nyt hän lähti tekemään voideltuna, auktoriteetissa, tyhjäksi saatanan tekoja ihmisten elämässä. Ja Luukkaan evankeliumin 4. luku sanoo, hän menee Nasaretiin ja siellä hänelle annetaan profeetta Esajaan kirja ja hän lukee, Herran henki on minun päälläni, sillä hän on voidellut minut julistamaan evankeliumia köyhille. Hän on lähettänyt minut saarnaamaan vangitulle vapautusta ja sokeille näkönsä saamista, päästämään sorretut vapauteen, saarnaamaan Herran otollista vuotta. Ja jakessa 14 sanotaan, että Jeesus palasi hengen voimassa Galileaan ja sanoma hänestä levisi kaikkiin ympärillä oleviin seutuihin. Jeesuksella oli hengen voima ja auktoriteetti. Ja sitten Matteuksen evankeliumissa 4. luku, täällä kerrotaan, mitä Jeesus, kuinka hän paransi, millaisia sairauksia hän paransi. 4. luku. Matteuksen evankeliumi ja 23 ja 24. Ja hän kierteli kautta koko Galilean ja opetti heidän synagogissaan ja saarnasi valtakunnan evankeliumia ja paransi kaikkinaisia tauteja ja kaikkinaista raihnautta, mitä kansassa oli.
Ja maine hänestä levisi koko Syyriään, ja hänen luoksensa tuotiin kaikki sairastavaiset, monenlaisten tautien ja vaivojen rasittamat, riivatut, kuumahjetautiset ja halvatut, ja hän parasi heidät. Tässä on kolme eri sairautta, mitä mä tutkin alkukielestä. Ja ensimmäinen semmoinen sairaus, mistä Jeesus paransi, se on kreikaksi malakia. Heikkous, huonous, hento. Siis semmoinen sairas, joka on niin rikki, että hänestä ei ole, niin kuin hänestä on tehty heikko, raihnas, hento. Siis yksi saatanan tehtävä on viedä ihmiseltä oma tahtomaailma kokonaan pois. Tuhota tahto. Tuhota myöskin tunne-elämä ja tuhota ymmärrysmaailma. Se tekee ihmisestä niin kuin sellaisen tahdottoman, jota saatana saa sitten mielin määrin ohjata. Jos me emme tahdo asioita, niin paholainen tulee ja sanoo, että okei. Ei se sano tietenkään sitä, mutta se ottaa meidän tahtomme ja alkaa haluamaan asioita. Ja ihmistä viedään niin kuin tahdotonta. Ja nyt tämä tarkoittaa myöskin naismainen, tämä sana. Naismainen. Enempää minun ei tarvitse kertoa teille, että tiedätte mitä mä tarkoitan sillä, kun miehistä tehdään tällaisia. Jeesus paransi. Sitten toinen ryhmä on täällä, mainitaan semmoinen kuin pasanus, joka on tutkimus, kuulustelu, kidutus. Ja sitten on kakos, mikä tarkoittaa pahoinpidelty, vahingoitettu, rikottu ihminen, pahoinpidelty. Ja nämä ihmiset ovat niitä niin sanottuja niitä pahiksia, jotka ovat pahoja ihmisiä. Kun heidät on rikottu, heistä on tullut pahoja ihmisiä, joita me kartamme hyvin mielellämme. Koska he haluavat toisille tehdä pahaa. Mutta Jeesus parasi heitä. Ja sitten tämä kolmas, tämä on tämä pasanos, mikä tarkoittaa tutkimus, kuulustelu, kidutus. Mä en muistaakseni viimeksi tästä puhunut tarkemmin. Tämä pasanos, kidutus, kuulustelu, tutkimus. Ja monet uskovat elävät tämmöisessä kidutuksessa ja kuulustelussa ja tutkimuksessa. Paholainen syyttää heitä. He eivät ole vapaita. Heidän sielumaailmansa on rikottu. Monet elävät pelkojen alla. Pelko sitoo. Pelko, olenko minä valmis, kun Jeesus tulee? He pelkäävät sitä ja pelkäävät tätä. Monenlaisia pelkotiloja on. Ja nyt kun esimerkiksi näillä harhaopeilla pelotellaan ihmisiä. Pelotellaan harhaopeilla. Tämä on aivan saatanan taktiikka tässä maassa. Pistää uskovat hirvittävän pelon alle. He eivät uskalla enää mennä joihinkin seurakuntiin sen takia, ettei vaan siellä ole harhaoppia. Kauhea pelko. Ja sitten ajatellaan, että tämä on Jumalasta tämä näin. Voi hyvänen aika, mitä järjettömyyttä ja hulluutta. Jumala haluaa, että me olemme peloista vapaana. Meillä on rauha meidän sisimmässämme. Ei Jumala ole mikään pelottelija. Älä mene sinne. Siellä on semmoista ja siellä on sitä ja sitä harhaoppia. Siellä on sitä ja sitä harhaa. Älä sinne mene. Älä sitä mene. Ja sitten loppujen lopuksi nämä pelottelijat,
jotka pelottelevat, jotkut pelottelevat, ei kaikki, mutta jotkut pelottelijat, he sitovat, haluavat sitoa lampaansa itseensä. Se on vallan halu, mikä panee tämän tekemään. Että on valta hallita näitä peloteltuja lampaita. Sitten leikitään jotakin valtavan hienoa teologiaa ja sellaista tietäväistä ja nautitaan siitä asemasta. Ja sitten mä luulen, että tätä ollaan muodostamassa nyt Suomessa ihan omaksi hengelliseksi yhteisöksi semmoiseksi. Siinä on suuretkin suunnitelmat. Ja näistä pelotelluista, jolla on yksi suuri tai kaksi suurta johtajaa. Tämä ei ole Jumalasta. Meitä ei yhdistä pelko. Ei Jumalan kansaa yhdistä pelko, vaan Jeesuksen sovintoveri. Halleluja. Ja Jeesus, kun hän parantaa näitä tutkittavia, ja jotka elävät tutkimuksen alla ja kuulustelun ja kidutuksen alla, niin nämä ihmiset, tämä kiduttaja, mikä on, niin se on demonivoima. Se on demoni, joka kiusaa ihmistä. Multa on kysytty, että onko uskovassa demonia. Mä en rupea keskustelemaan siitä asiasta. Ensiksikin. Minä en tiedä, aina kun mä rukoilen ihmisten puolesta, ovatko he todella uudesti syntyneet. Minä en ole Jumala. Minä en tiedä, missä se ihminen menee hengellisesti. Minä en tiedä. Joskus hän on uudesti syntynyt, elääkö se henki, uudesti syntynyt henki ihmisessä? Onko se elävä enää? Vai mitä on tapahtunut elämässä? Onko se henki paatunut jostain asiasta? Onko ihminen tehnyt jotakin semmoista, toiminut, että se pyhä henki on pikkuhiljaa lähtenyt pois? En minä tunne ihmisiä. Ja sitten, mä olen sanonut, että ne, jotka miettivät näitä asioita, ne ei milloinkaan ajatke mitään demoneita uudella. No, se on vaan niin kuin teoriakeskustelu, kahvikuppikeskustelu, kahvikupin ääressä näistä keskustelua. Ja päätellään ja näistä asioista. Mutta se, että siellä missä me kohdataan demonivoimat, meidän tulee ajaa ne pois. Meidän tulee käskeä ne pois, eikä miettiä tuota, missä kohti on, onko ne hengessä vai onko ne sielussa vai onko ne ruumiissa ja voiko ne olla missään näillä alueilla vai onko ne kokonaan tuossa vaan ulkopuolella ja näin. Niin en mä keskustele tästä asiasta. Jos on semmoisia, kun mä näen, että on demoninen painostus, se on murtanut jotakin ihmisessä, se kiduttaa, kiusaa, se on mennyt liian pitkälle, jotakin on murtunut psyykkeessä, lapsuudessa tai myöhemmin, niin että se demoni on päässyt sen rikotun sielumaailman kautta vaikuttamaan sen ihmisen elämässä. Ja se on jatkuva seuralainen. Niin me saadaan käskeä sitä demonia lähtemään Jeesuksen nimessä. Eikä miettiä, missä kohti se nyt on. Ja Jeesus sanoi, että ajakaa ulos riivaajia. Ja parantakaa sairaita. Ja se on meidän tehtävä. Eikä teoretisoida näillä asioilla. Me teoretisoidaan. Me hirveän paljon teoretisoidaan näillä alueilla. Ja se on ihan voimatonta. Ja niin paljon on sitä teoriakeskustelua tästäkin karismaattisuudesta. Mikä on oikea ja mikä on väärä karismaattisuus. Niin kuin mä viimeksi olin täällä, niin se laulu, minkä mä lauloin, mikä se oli se? Säät ja ilmat säät. Niin. Panin käden sisaren päälle, niin minä vähän aikaa mietin, että onko tämä nyt Jumala sinusta tämä hengestä. Sitten, että kun mun pitää laulaa tätä laulua, aikaa laulaa.
hän säät ja ilmat säätä. La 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 la. Pyhänkin tuli, alkoi vaikuttamaan. Vihollisesta koko laulu! Kato vaan, ettei paha henki tarttunut nyt. Joskus mä oon tehnyt sillä tavalla veljille tämän on kokenut. Joku veli on tullut ja ei ole mikään paikka niin kuin häälähtänyt tuolla sydämessä eikä pääkopassa, että onko tatti seisoo siinä, niin Pyhäkin on sanonut, en minä kaikkien kohdalla tee, mutta Pyhäkin on sanonut mulle, neuvonut mua kuinka tehdään. Mä otan nyt pää siihen tähän näin ja kopsuttelen, ota, omalla otalla sitä, kop, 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 herätys, kop, kop, kop. Ja Pyhäkin tulee ja se henkilö vapautuu. Amen. Ei ole semmoisia niinku sääntöjä olemassa. Me toimitaan niinku spontaanisti, miten Pyhä Henki. Amen. Miten Pyhä Henki sanoo? Koska me ei tunneta ihmisiä, me tiedä. Ei me voida määrätä, miten kaikki tapahtuu. Jeesuksellakin oli monenlaisia eri toimintatapoja, kuinka hän paransi sairaan. Mulla on monia semmoisia kokemuksia, miten kerran erässä seurakunnassa oli Venäjällä silloin ja olin yhden pastorin kanssa siellä pitämässä kokouksia ja se pastori oli saarnan vuorossa, mä istun perällä ja sitten loppuhetkessä ylistyksen aikana siinä ihmiset kaikki seisovat ja mä istun siellä perällä ja mä koin, että mun pitää mennä rukoilemaan yhden naisen puolesta. En mä ollut milloinkaan nähnyt häntä. Mä panin käden hänen olkapäälleen ja samassa kun mä laitan käden, niin minä näin, kun se on semmoinen paksu käärme. Näin paksu käärme alkoi tulemaan suusta ulos. Älä kysy, kuinka se on mahtuu tulemaan sieltä. En minä tiedä, mutta sieltä se tuli. Mä näin semmoista, katsoin semmoista näkyä. Mä suomeksi sanoin, että ihan hiljaa siinä vaan sanoin Jeesuksen nimessä ulos. Tulee ulos sieltä Jeesuksen nimessä. Käärme alkoi tulemaan ulos. Pitkä paksu käärme. Ja kun se mätkähti lattialle, niin se nainen teki tällaisen retkautuksen taaksepäin. Ja mä menin pastorille ja kysyin, että sanoin, mitä siinä tapahtui, että uskallanko mä sanoa tuolle naiselle, mä en tunne häntä, että miten hän reagoisi. Voit mennä kertomaan se hänelle. Mä kerroin sitten, ja tämä nainen sanoi, joka ilta se käärme tulee minun luokseni. Ja hän oli tullut uskoon. Hän vapautui siitä käärmeestä ja niitä on monenlaisia sellaisia kokemuksia, erilaisia kokemuksia, mitä Jumala on niin kuin vapauttanut ja ihmisiä. Me ei voida niin kuin sanoa tapoja, miten niitä pitää tehdä, vaan toimia vaan hengessä sitten sen mukaan, koska silloin kun toimii hengessä, mä oon huomannut, se on 100% vastaus. 100%. Jumala sanoo, tee näin. Kun me tehdään niin, se on vastaus siinä. Ja Jeesus vapautti näitä kiduttajia. Ja nyt ensimmäisessä Johanneksen kirjeessä on perusta sille, kuinka Jeesus ja Jeesuksen nimessä on auktoriteetti päästä peloista ja kiduttajista vapaaksi. Se on kirjoitettu tänne Raamattuun. Ja ensimmäinen Johanneksen kirje. Meni Pietarin kirjeeseen. Neljännessä luvussa ja 10 sanoo, siinä on rakkaus, ei siinä, että me rakastimme Jumalaa, vaan siinä, että hän rakasti meitä ja lähetti poikansa meidän syntiömme sovitukseksi. Siinä on rakkaus, ei siinä, että me rakastimme, vaan hän rakasti meitä. Ja
sitten hän jatkaa täällä muutama jaetta myöhemmin. Me olemme 16 jakeesta. Ja me olemme oppineet tuntemaan ja me uskomme sen rakkauden, mikä Jumalalla on meihin. Jumala on rakkaus ja joka pysyy rakkaudessa, se pysyy Jumalassa ja Jumala pysyy hänessä. Näin on rakkaus tullut täydelliseksi meissä, että meillä olisi turva tuomiopäivänä, sillä sellainen kuin hän on, sellaisia mekin olemme tässä maailmassa. Rakkaus on tullut täydelliseksi meissä, että meillä olisi turva tuomiopäivänä. Pelko ei rakkaudessa ole, vaan täydellinen rakkaus karkoittaa pelon, sillä pelossa on rangaistusta ja joka pelkää, se ei ole päässyt täydelliseksi rakkaudessa. Missä rakkaudessa? Siinä, että hän rakasti meitä ja lähetti poikansa meidän syntiemme sovitukseksi. On kysymys tästä rakkaudesta. Ja kun me sen olemme ottaneet vastaan ja ymmärrämme sen, meillä olisi turva tuomiopäivä. Täydellinen rakkaus karkoittaa pelon, sillä pelossa on rangaistusta. Monet uskovat elävät rangaistuksen pelossa. Ja epävarmuudessa Jumalan puolelta. Ja tämä johtuu siitä, että me emme ole ymmärtäneet hänen rakkauttaan. Hänen rakkautensa ei ole vapauttanut meitä. Ja perusta ja pohja, että me pääsemme eroon tästä, on ymmärtää Golgatalla Jeesuksen täyttämä työ meidän puolesta. Se on kaiken perusta. Siinä on tämän avautuminen ja ymmärtäminen ja kokeminen tuo meille vapauden kaikista peloista. Ja nyt tässä puhutaan, että meillä olisi turva tuomiopäivänä. Kun tuomittu henkilö odotti tuomiota. Tässä sanotaan, että pelossa on rangaistusta. Ja alkukieli sanoo, käyttää tästä rangaistuksessa. Pelossa on rangaistusta, silpomista, kidutusta, kauhua. Kun henkilö tuomittiin ristille, mikä oli yleistä siihen aikaan, ristiin naulittavaksi, sitä ennen vangin vartija oli se, mikä oli kiduttaja. Häntä sanottiin kiduttaja. Ja nyt uskovan kohdalla se on demonivoima tänä päivänä. Ennen kuin se tuomittiin, henkilö, häntä sai hakata niin paljon, kun oli voimia. Ja roomalaiset hakkasivat niin, ne vaihtuivat miestä välillä. Juutalaisilla oli 40 lyöntiä yhtä vailla, 39 kertaa he löivät. Mutta roomalaiset hakkas niin paljon kuin jaksovat. He olivat kiduttajan käsissä ennen sitä. Ja he pelkäsivät sitä hirvittävää tuomionpäivää. Ja Johannes puhuu tästä. Joka pelkoa ei rakkaudessa ole. Näin on rakkaus tullut täydelliseksi meissä, että meillä olisi turva tuomiopäivänä. Sillä sellainen kuin hän on, sellaisia mekin olemme tässä maailmassa. Mistä tämä puhuu? Kun Jeesus tuli, hän otti vastaan kaiken tämän kidutuksen. Häntä kidutettiin äärimmilleen asti, kun hän odotti sitä tuomiopäivää. Ja Raamattu sanoo, mutta totisesti meidän kipumme hän kantoi. Mikä se oli se? On kyllä vähän tämmöisiä muistikatkoksia. En tiedä, onko se ikä vai mikä se on, mutta Jesaja 53.
Meidän sairautemme hän kantoi. Meidän kipumme hän sälytti päällensä. Me pidimme häntä rangaistuna, Jumalan lyömänä ja vaivaamana, mutta hän on haavoitettu meidän rikkomustemme tähden. Runneltu meidän pahain tekojemme tähden. Rangaistus oli hänen päällensä, että meillä rauha olisi, ja hänen haavansa kautta me olemme paratut. Jeesus joutui kokemaan koko saatanallisen ja demonisen voiman, kun häntä lyötiin. Kaiken takana oli paholainen. Paholaiselle annettiin valta toimia tällä tavalla, kiruttaa Jeesusta, hakata häntä. Mutta paholainen ei tiennyt, että juuri tällä tavalla Jeesus tulisi voittamaan hänet. Halleluja. Koska kun Jeesus sitoutui kulkemaan ihmisen tien, hän kaikessa sitoutui ihmisenä olemaan Jumalalle alamainen. Ja Raamattu sanoo, että hän oli kuuliainen kuolemaan, Haman ristin kuolemaan asti. Jos Jeesus olisi siinä vaiheessa langennut, me olisimme kadotetut tänä päivänä. Me olisimme siteissämme. Mutta Jeesus voitti olemalla kuuliainen Jumalalle, vaikka hän joutui kokemaan tämän hirvittävän kokemuksen. Hän ihmisenä oli kuuliainen. Ja hebrealaiskirjeen kirjoittaja sanoi, että hän lihansa päivinä suurilla huudoilla, hän huusi Jumalaa auttamaan häntä, joka voi hänet kuolemasta pelastaa. Se oli ihmisen huuto. Ja tänä päivänä ei puhuta sitä evankeliumia, että Jeesus tuli lihaan, koska perkele vihaa tätä sanomaa. Lihaksi tulleesta Jeesuksesta, ihmiseksi tulleesta Jeesuksesta, koska tämä on evankeliumia. Ja evankeliumin voima on tässä, että hän ihmisenä voitti saatanan. Alleluja. Saatana sai manoa. Kerta kaikkia, se sai manoa. Hän riisui aset hallituksilta ja asetti ne julkisen häpeän alaisiksi. Ristillä. Alleluja. Ristillä riippuu mies. 33-vuotias nasarettilainen. Hän riisui aset hallituksilta ja valloilta. Ihminen Jeesus Kristus. Jumalan rakkaus on siinä, ei siinä, että me rakastimme, vaan Jumala rakasti ensin. Toiset sanovat, että pitää tulla parannuksen teko ensin. Missä sinä olit parannusta tekemässä, kun Jeesus tuli kuolemaan sun puolesta? Raamattu sanoo, että kun me vielä olimme synneissämme, hän kuoli meidän puolestamme. Jumala näki meidät synneissä tulevaisuudessa. Siellä on syntinen Pentti, syntinen Marjatta. Jumala näki meidät synneissämme. Ja mitä? Hän teki suunnitelman silloin. Kumpi oli ensiksi? Synnin tunnustus vai arvo? Jumala teki armossaan tämän meidän puolestamme. Armo on numero yksi. Ja kun vanhassa testamentissa, 3. Mooseksen kirjassa, 1. luvussa, siellä puhutaan, aletaan puhumaan uhreista, 5 eri uhreista, niin siellä on, ensimmäisenä on polttouhri, sitten on ruokauhri, eli leipäuhri, sitten on yhteysuhri, eli kiitosuhri, ja 4. on vasta syntiuhri. Ensiksi on polttouhri, joka kuvaa Jeesusta, joka oli kaikessa kuuliainen Jumala. Se polttouhri kuvaa sitä, kun ihminen tulee ja panee kätensä sen polttouhrin päälle, niin se pyhyys, mikä on siinä uhrissa, se tuli ihmisen osaksi. Syntiuhrissa, joka on 4, siinä tapahtuu se, että se synti, mikä ihmisessä on, menee siihen uhriin, joka tapetaan. Mutta polttouhri on se, että se vanhurskaus ja pyhyys tulee ihmiselle. Armo on ensiksi.
Ja polttouhrissa siinä käydään läpi kaikki sisämyksistä lähtien, luetellaan niitä ja jalkojen pesut ja kaikki nämä, kun jalat irrotettiin, ne pestiin sitten, huudeltiin vedellä. Ja ne sisuskalut, mitä oli, ne huudeltiin vedellä. Mitä tämä kuvaa? Tämä kuvaa Jeesusta ristillä loppuhetkillä, jolloin Jumalan tutkiva sormi, Jumalan tutkivat silmät katsoivat Jeesusta ja että hän kaikessa tulee tekemään minun tahtoni. Kun tutkittiin sisuskaluja myöten, munaskuita myöten, kaikki niin kuin Raamattu puhuu niistä munaskuista, hänet tutkittiin läpikotaisin, että hän olisi täydellinen ja puhdas uhri. Sen takia, että meidän ei tarvitsisi kiruttaa itseämme ja koko ajan penkoa meidän syntejämme. Häntä pengottiin, häntä hakattiin ja pieksettiin. Ja kaikessa hän selviytyi puhtain paperin Jumalan alamaisuudessa. Halleluja. Ja saatanalla ei ole valtaa enää meitä kiduttaa ja syyttää ja niin, että me olemme jatkuvan tutkimuksen alla. Aina semmoinen musta pilvi ympärillä tuossa, noin kun on joku prosessi menossa täällä näin. Ei jaksa ylistää nyt ja en minä nyt halua tehdä sitä, en minä halua tehdä. Mulla on niin kauhea taistelu päällä nyt ja tällainen näin. Kuka Jeesus koki tämän mustan pilven. Niin, että hän mustan pilven keskeltä huusi, Jumalani, Jumalani, miksi minut hylkäsi? Hän koki sen pilven, että meidän ei tarvitsisi kokea sitä pilveä. Ja kun hän paransi näitä kidutuksessa olevia ihmisiä siellä, niin hän koko ajan tiesi, että hänellä on valta tehdä se, koska hän meni Golgatalle vapauttamaan ne ihmiset. Hän oli matkalla vapauttamaan ne ihmiset. Hänellä oli se auktoriteetti. Halleluja. Miksi tässä sanotaan? Tällekin on naurettu, tälle Raamatun paikalle, että ei me olla täällä. Sillä sellainen kuin hän on, sellaisia mekin olemme tässä maailmassa. Täällä sanotaan, niin on rakkaus tullut täydelliseksi meissä, että meillä olisi turva tuomiopäivänä. Sillä sellainen kuin hän on, sellaisia mekin olemme tässä maailmassa. Mitä tapahtui täällä kärsimyksissä? Mitä tapahtui Golgatalla? Mitä tapahtui ylösnousemuksessa? Tapahtui ihmeellinen asia, että meidän päältämme otettiin se tuomio pois. Ja meidät puettiin siihen Jumalan vanhurskauteen ja pyhyyteen, mikä oli Jeesuksessa, ja toteutuu se sana, sellainen kuin hän on, me olemme tässä maailmassa. Pyhiä ja vanhurskaita. Halleluja. Meillä on sama pyhyys kuin Jeesuksessa. Jeesuksella on. Ja kaikki on ainoastaan uskon kautta armosta. Halleluja. Ja kun saatana tulee, niin manoa! Jeesuksen nimessä. Mä muistan Lapualla yksi vanhemmistoveli. Hän kertoi kokemuksistaan, että kun saatana tuli sellainen niin kuin, semmoinen hieno, niin sellainen sota, ei se sotaherra, mutta mikä se oli? Joku sellainen, millä oli arvokas puku päällä. Sellaiset hienot napit oli tossa noin ja joku puku, armeijan puku tai joku sellainen. Saatana tuli häntä vastaan kotona siellä, kun hänellä oli taistelu. Niin hän sanoi, että hän käveli päin. Ja sanoi, että napit kohti vastakkain, mutta kyllä se hävisi. Amen. Sanoi, että meni päin vaan meni sitä paholaista päin. Ja napit kilahti yhteen. Kuka me saadaan käydä perkelettä päin? Ja Jeesuksen nimessä sä olet voitettu. Jeesus on voittaja. Ja me olemme päässeet pois siitä kiduttajan otteesta. Me julistamme Jeesusta, joka on ihmisenä voittanut saatana. Ja joka ihmisenä täytti lain. Monet eivät ymmärrä sitä asiaa, kun Jeesus tuli ja täytti lain meidän puolestamme. Vanhassa testamentissa Jeesus oli
kirjoitettu Jumalan sana. Hän oli mukana kaikessa, mitä Jumala teki. Ilman Jeesusta, Jumalan sanaa. Jeesus oli sanana vanhassa testamentissa. Ilman tätä sanaa Jumala ei tehnyt mitään. Ja tämä sana oli Jumala. Mitä tahansa Jumala puhui. Kun hän antoi 10 käskyä, Jeesus oli nämä 10 käskyä. Hän oli Jumalan laki. Ja kun fariseukset olivat tuomitsemassa naista, kivittämässä, mitä sinä sanot, kun Mooses sanoi näin, laki sanoi näin, laki sanoi näin, laki sanoi näin. Ja he eivät ymmärtäneet, että Jeesus oli nimenomaan Jumalan sana. Hän itse oli se laki. Hän oli Jumalan sana vanhassa testamentissa. Ja hän oli siellä vuorella, kun Jumala antoi nämä 10 käskyä. Hän oli itse se sana. Ja nyt Johannes sanoi, sana tuli lihaksi. Alussa oli sana, sana oli Jumalan tykönä. Ja sana oli Jumala. Ja sana tuli lihaksi ja asui meidän keskellä. Halleluja. Ja nyt tämä lihaksi tullut sana, Jumalan 10 käskyä, seisoi ja kohtasi niitä syntisiä ihmisiä, viihtyi heidän kanssa. Halleluja. Ei ollut kynnystä. Minun pyhyyteni on saapunut nyt. Ui! Ja ihmiset juoksi hirvittävällä vauhdilla. Nyt tulee tuomio päälle. Nyt! Tuomion hetki on koittanut. Demonit huusi kyllä tällä tavalla, säikähtivät aivan hirvittävästi. Me tunnemme sinut, kuka sinä olet, Jumalan pyhä. Oletko tullut vaivaamaan meitä ennen aikoja? Mutta syntiset eivät juosseet pakoon. Mutta fariseukset katso. Kuka tämä oikein on, tämä mies? Ja Jumalan sana lihassa seisoi heidän keskellään. Ja nyt kun me ajatellaan, kun ihminen on tehnyt syntiä, ja varsinkin uskovat, kun ne tekee syntiä. Hirveetä sitten, se on niin kova juttu, se on niin anteeksi antamaton asia. Ja kun Jeesus tuli lihaksi, sana tuli lihana tänne maailmaan. Mä kysyn yhden asian, kumpiko on suurempi, kirjoitettu sana vai lihaksi tullut sana? Lihaksi tullut sana sanoi naiselle, minä en sinua tuomitse. Kirjoitettu sana sanoi, kivitä. Koska tämä lihaksi tullut sana oli matkalla kuolemaan sen naisen puolesta. Ja tämä lihaksi tullut sana oli itse tullut toteuttamaan ne käskyt sen naisen puolesta. Hän oli tullut. Osaksi hän oli tullut sitä naista. Hän sisällytti itsensä koko syntisen kaikki syntiset itsensä ja täytti lain meidän puolestamme. Ja hän kuoli vielä sen tähden, mitä laki sanoo, joka syntiä tekee, sen on kuoltava. Hän kuoli meidän puolestamme. Ja vanhurskauttaminen tarkoittaa sitä, että ihminen on julistettu syyttömäksi. Me olemme syyttömiä, koska tuli toinen ja eli meidän puolestamme puhtaan elämän. Ja Golgatalla hän sanoi, se on täytetty. Ja sen tähden, kun kirjoitettu sana sanoi tuomitse, tuli uusi liittoon sitä, että okei, minä olen kantanut sen tuomion. Tämä on vapaa. Hän on syytön. Ja tätä on vaikea soveltaa uskovien joukossa ja seurakunnassa. Tämä on evankeliumi. Ja nyt vaikka ihminen olisi mitä tehnyt, kun hän turvautuu Jeesukseen ja siihen, mitä Jeesus on tehnyt, hän on täydellisesti vapaa kaikesta tuomiosta. Sellaisia kuin hän on,
niin me olemme tässä maailmassa. Näin on rakkaus tullut täydelliseksi meissä, että meillä olisi turva tuomiopäivänä. Sillä sellainen kuin hän on, sellaisia mekin olemme tässä maailmassa. Pelko ei rakkaudessa ole, vaan täydellinen rakkaus karkoittaa pelon, sillä pelossa on rangaistus. Täydellinen rakkaus on siinä, että Jumala antoi poikansa. Ja tämä täydellinen rakkaus, tämä totuus, vapauttaa meidät kaikesta tuomion pelosta. Sinä olet vapaa. Karkelot pystyy. Tanssi pystyy. Halleluja. Me olemme vapaita. Halleluja. Saat nukkua rauhassa ensi yönä. Halleluja. Yes, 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 yes. Wow! Evankeliumi on mahtavaa. Halleluja. Amen. Amen.